Katsomuksista ja uskonnoista selkosuomeksi. Tämän videon aiheena on juutalaisuus. Juutalaisuus on uskonnon nimi ja juutalaisuuden kannattaja on juutalainen. Juutalaisuus on yksi vanhimpia yksijumalaisia uskontoja. Se tarkoittaa uskontoa, jossa on vain yksi Jumala. Juutalaisuuden historia ulottuu jopa 3200 vuoden taakse. Se on siis paljon vanhempi uskonto kuin esimerkiksi kristinusko tai islam. Juutalaisia on maailmassa 14 miljoonaa. Juutalaisuus on siis paljon pienempi uskonto kuin kristinusko tai islam tai muut maailmanuskonnot, joista olemme puhuneet tällä aikaisemmissa videoissa, mutta juutalaisuuden merkitys uskonnoille, niin kristinuskolle kuin islamillekin ja oikeastaan maailman historialle on niin suuri, että sitä on syytä käsitellä ihan omalla videollaan. Juutalaisia asuu ympäri maailmaa. Heitä asuu Euroopassa, Venäjällä, Amerikoissa, Australiassa. Noin puolet juutalaisista asuu Israelissa. Juutalaisuudessa on tärkeää usko yhteen Jumalaan. Jumalan nimi on Jahve, mutta Jumalan nimeä ei juutalaisuudessa saa ääneen lausua. Juutalaiset alun perin ajattelivat, että tämä Jahve on heidän kansansa Jumala ja on ehkä muita jumalia myös. Mutta sitten ajatus muuttui ja kehittyi siihen suuntaan, että muut jumalat ovat epäjumalia ja Jahve on ainoa oikea Jumala. Juutalaiset ajattelevat olevansa Jumalan valitsema kansa. Eli juutalaisten mukaan Jumala on valinnut heidät omaksi kansakseen. Ja juutalaisille kansan historia on tärkeää. Juutalaisuus elää kertomuksista juutalaisen kansan historiasta. Historiassa näkyy, miten Jumala johdattaa juutalaisia läpi historian. Alun perin Välimeren pohjukkaan, nykyisen Israelin Palestiinan alueelle, muutti seemiläisiä kansoja tuolta kaksoisvirtainmaan, eli nykyisen Irakin alueelta. Tämä tapahtui joskus 2000 vuotta ennen ajanlaskun alkua, eli noin 4000 vuotta sitten. Tähän on helppo liittää ajatus Abrahamista, jolle Jumala lupasi maan ja jonka lupauksen varassa hän lähti kohti luvattua maata. Abrahamista tuli siten juutalaisten alkuisä, ja hän on tärkeä myös muissa abrahamilaisissa uskonnoissa, eli kristinuskossa ja islamissa. Nykyisen Israelin Palestiinan alueelle syntyi juutalaisia kuningaskuntia noin vuonna 1000 ennen ajanlaskun alkua. Ne olivat aluksi yksi valtio, yksi kuningaskunta, mutta se hajosi kahteen osaan, Israeliin ja Juudaan. Ja Jerusalem oli Juudan tärkein kaupunki. Kuningas Salomonin aika
oli Israelin historian loiston aikaa. Israel oli oma kuningaskuntansa, joka rikastui. Ja Jerusalemiin rakennettiin temppeli, hieno temppeli Jahvelle. Mutta tuon ajan suurvalta Babylonia Nebukadnessarin johdolla valloitti juutalaisvaltion. Babylonia tuhoaa Jerusalemin, se tuhoaa temppelin. Ja israelilaisia vietiin pakolla Babyloniin pakkotyöhön. Babyloniassa juutalainen uskonto kehittyy edelleen. Juutalaisia asui nyt vieraan valtion pääkaupungissa Babyloniassa pakkotyössä. Ja siellä juutalaiset miettivät, miksi Jumala antoi temppelinsä tuhoutua? Miksi Jerusalemin temppeli tuhoutui? Miten on mahdollista, että tämä hieno temppeli, jonka he rakensivat Jumalalle Jumalan käskystä, on nyt raunioina ja poissa? Vastaukseksi kehittyi, koska israelilaiset eivät noudattaneet Jumalan lakia. He olivat palvelleet muita jumalia kuin Jahvea. He olivat tehneet syntiä ja pahoja asioita. He olivat olleet tekopyhiä, eli toimineet kyllä uskonnon mukaan, mutta väärin toisia ihmisiä kohtaan. Siksi Jumala rankaisi israelilaisia tuhoamalla Jerusalemin ja temppelinsä. Mutta samaan aikaan Israelin profeetat julistivat toivoa. Profeetat sanoivat, että jos kansa katuu, eli pyytää anteeksi pahoja tekojaan, niin Jumala tekee kaiken jälleen hyväksi. Samalla tavalla kuin Mooses vei pois Egyptin orjuudesta, samalla tavalla Jumala vapauttaisi juutalaiset Babylonin vankeudesta. Ja niin kävi. Persian kuningas Kyros voitti babylonialaiset ja hän vapautti juutalaiset Babyloniasta. Hän antoi juutalaisille luvan palata takaisin omaan maahansa. Ja näin heitä palasi Jerusalemiin ja Jerusalemin temppeli rakennettiin uudelleen. Mutta toinen suurvalta, Rooma, vuonna 70, eli satoja vuosia Babylonian vankeuden jälkeen, Rooma tuhosi Jerusalemin uudelleen. Ja tämä on aikaa vähän sen jälkeen, kun Jeesus nasaretilainen eli Palestiinassa. Nyt juutalaisten oli pakko lähteä omalta maaltaan ympäri maailmaa. He eivät saaneet asua Jerusalemissa. Ja näin juutalaisen uskonnon keskukset, eli tärkeimmät kaupungit, muuttivat muualle tai syntyivät muualle. Juutalaisia muutti asumaan moneen Euroopan
kaupunkiin vuosisatojen varrella ja moneen Lähi-idän kaupunkiin. Ja tänä aikana, kun juutalaisia asui joka puolella Eurooppaa, Lähi-itää, Välimeren aluetta, tänä aikana juutalaisten oppineiden, opettajien eli rabbien opetuksia kirjoitettiin ja koottiin yhteen kirjaksi, jonka nimi on Talmud. Talmud. Se on oikeasti monta kirjaa yhdessä, ja siellä on juutalaisten oppineiden, uskonnollisten opettajien ajatuksia uskosta. Juutalaisuus on miljoonien identiteetti Euroopassa ja muualla. Ja myös Suomessa on juutalaisia vähän. Suomen juutalaiset ovat usein, heidän sukunsa on tullut tänne Venäjän vallan aikana 1800-luvulla. Eli samoihin aikoihin, kun Suomen ensimmäiset muslimit ovat, tai ensimmäinen muslimiyhteisö on syntynyt Suomeen. Juutalaisia on Suomessa muutama tuhat. Juutalaiset on joutunut kärsimään vähemmistöasemansa vuoksi Euroopasta satojen vuosien aikana. Heidän uskontonsa on ollut eri kuin kristinusko, ja se on tehnyt heistä joskus helpon kohteen syyttää kaiken maailman asioista. Jos tuli sairauksia tai onnettomuuksia, oli helppo sanoa ja valehdella, että se on juutalaisten aiheuttamaa. Juutalaisilla ei ollut kansalaisoikeuksia Euroopassa pitkään aikaan. Ja pahimmillaan juutalaisista on kerrottu valheita, on kerrottu propagandaa, eli järjestelmällistä valehtelua siitä, että juutalaiset olisivat pahoja ihmisiä tai vaarallisia tai vähemmän ihmisiä kuin muut. Ja tämä on tietenkin valetta, ja se on julmaa, koska sen seurauksena ja sen äärimmäisenä muotona Hitlerin Saksa teki 40-luvulla kaikkensa murhatakseen kaikki Euroopan juutalaiset. Juutalaisia tapettiin ampumalla, juutalaisia laitettiin kaasukammioon ja heitä murhattiin kaasulla, miehiä, naisia, vanhuksia, lapsia, yhteensä 6 miljoonaa. Jotkut juutalaiset Euroopassa unelmoivat omasta valtiosta. Samalla tavalla kuin vaikka jotkut suomalaiset unelmoivat itsenäisestä Suomesta, niin jotkut juutalaiset halusivat juutalaisille oman valtion. Ja varsinkin toisen maailmansodan ja Hitlerin Saksan juutalaisvainojen jälkeen paljon juutalaisia muutti Palestiinaan. Heitä tuli laivoilla, kuten tässä kuvassa. Ja heitä oli asunut Palestiinassa aikaisemmin 5-7%, mutta nyt heidän määränsä kasvoi todella nopeasti. Ja juutalaiset perustavat Palestiinaan Israelin valtion vuonna 1948. Mutta tällä alueella asui ihmisiä, joista enemmistö oli muslimeja, noin 10% kristittyjä, jotka nyt pakotettiin muuttamaan omista kodeistaan
ja lähtemään pakolaisiksi. Ja sen jälkeen Israelin ja palestiinalaisten välit ovat olleet kireät. Niin kuin hyvin tiedämme, tämä on myös maailmanpolitiikassa jatkuvasti iso ongelma. Juutalaisen juhliin kuuluu pääsiäinen. Sama sana kuin kristittyjen pääsiäinen, mutta siinä juhlitaan eri asiaa. Juutalaisten pääsiäisessä juhlitaan sitä, kun Israelin kansa, juutalaiset, vapautettiin Egyptin orjuudesta. Mooses vei heidät luvattuun maahan. Muita tärkeitä juhlia ovat Jom Kippur-juhla, jolloin kadutaan pahoja tekoja, lehtimajajuhla ja Hanukka-juhla. Hanukka on lähellä kalenterissa kristittyjen joulua, ja niissä myös Hanukka-juhlassa on tämmöinen valon ja kynttilöiden teema tärkeä. Juutalaisten pyhä päivä on sapatti, ja sitä vietetään joka lauantai. Eli lauantai on juutalaisille pyhä päivä. Juutalaisuudessa Jumalan laki on keskeinen, tärkeä. Se, että Jumala antoi lakinsa, käskynsä Mooseksen kautta kansalleen, se on ikään kuin juutalaisuuden yksi keskeinen tapahtuma. Mutta siitä, kuinka tarkasti ja mitä osia laista täytyy noudattaa, siitä on eri mielipiteitä. Ortodoksijuutalaiset haluavat noudattaa lakia tarkasti. He haluavat, että kaikkea mitä laissa sanotaan, noudatetaan. Ortodoksijuutalainen tarkoittaa oikeauskoista juutalaista. Ei siis puhuta nyt ortodoksikristityistä. Mutta toiset juutalaiset, niin sanotut liberaalijuutalaiset, ajattelevat, että jokainen juutalainen saa valita, mitä osaa laista noudattaa. Eli tästä näemme, että juutalaisiakin on eri ryhmiä, eikä ole mitään yhtä juutalaisuutta, jota kaikki juutalaiset edustaisivat. Pyhin paikka juutalaisuudessa on itkumuuri. Itkumuuri, eli tämä seinämä, jonka näet tässä kuvassa, on Jerusalemin temppelin vanha seinä. Kun Babylon tuhosi ensimmäisen temppelin, Rooma tuhosi toisen temppelin, niin siitä ei ole jäljellä kuin yksi seinämä. Ja juutalaiset tulevat tälle seinälle, itkumuurille, suremaan ja itkemään ja rukoilemaan.